Jarmo Salo, 32-vuotias kirvesmies Haukiputaalta. Harrastan monipuolisesti liikuntaa, politiikkaa ja ammattiyhdistystoimintaa. Harmaa talous pitää saada kuriin. Keinoja löytyy, sanktioita on suurennettava esimerkiksi ja valvontaa tiukennettava. Verotuloista. Harmaa talous kitketään pois, pidetään yritykset Suomessa ja samalla työpaikat Suomessa. Säätäisin lakia 10 euron minimituntipalkasta ja lyhentäisin työaikaa. Perusjutut kuntoon, sosiaalitilat, työpisteet, työvälineet ja lyhennetään työaikaa. Olen työtä pelkäämätön, rehellinen, luotettava, toimelias ja duunarin kieltä puhuva.